Moikka! Mä oon Jane ja mä työskentelen Lidlissä vuoropäällikkönä. Lidlillä aukeaa joka vuosi uusia myymälöitä, joten me etsitään nyt meille uusia työkavereita kasvamaan myymäläesimiehiksi. Ootko sä kiinnostunut kaupan alasta ja esimiestyöstä? Hae mukaan meidän uuteen Kasva myymäläesimieheksi -koulutusohjelmaan. Meidän palkallinen ohjelma toteutetaan yhteistyössä Merkuria kauppiaiden kauppaoppilaitoksen kanssa ja myymälätyöskentelyn ohessa pääsee suorittamaan lähiesimiestyön ammattitutkinnon. Parasta esimiestyössä on päästä kehittämään omaa henkilökuntaa ja kun voi omalla työpanoksellaan vaikuttaa siihen myymälän tiimihenkeen ja toimintaan. Me tarjotaan sulle tutkinto, esimiestyö ja parhaat työkaverit. Lue lisää ja hae mukaan osoitteessa työpaikat.lidl.fi.